Tervehdykset täältä Naantalin pajalta. Kannattaa aina oman soittimen kohdalla tsekkailla, toimiiko kaikki. Tai vaikka jos ostaisi uutta soitinta tai käytettyä soitinta, niin tsekatkaa, että kaikki asiat toimii. Tässä kyseisessä soittimessa, mikä mulla on tällä hetkellä pöydällä, on sellainen asia, että venttiilit, kaikki venttiilit käytännössä on ihan huonossa kunnossa. Tästä tämmönen helposti voi näyttää. Elikkä sieltä ihan ovat suksen kärjellä ja tulee epämääräistä krohinaa ja röhinää ja tämän tällaista näin ihan joka suunnasta. Syy tähän näin on ollut soittimen säilytys tällä kertaa. Tämä on ollut lämpösässä ja kosteassa. Sen lisäksi, että venttiilit kaikki täytyy vaihtaa, siis ihan kaikki täytyy vaihtaa, niin bassopuolelta löytyy tämmöisiä pieniä yllätyksiä. Esimerkiksi täällä on vähän sitä hämähäkin seittiä. Herra hämähäk itsessään on täällä pohjalla kuolleena. Otetaan se kohta pois sieltä. Ja täältä löytyy sitten myös lisää tätä hämähäkin seittiä. Tässä soittimessa on myös sitten nuo näppäimet hieman jäykät, niin sen takia sitten avasin tämän takaluukun, niin tämmöistä täältä löytyy tällä kertaa. Eli pidetään huolta siitä, että soittimet on puhtaana.